No niin, terve! Tänään voitais katsoa vähän, saatais lingottua tilaa noille meidän polttopuille. Näytös talven aikaa vähän koivuu kaatanut ja näytös tehdä polttopuuksi ja sitten saada tungettua jonnekin lavat. Täällä olisi pikkasen tilaa tässä sivulla ja tohon kanssa voisi tunkea jonkun verran niitä. Täällä on vaan jonkun verran lunta, että mä en tiedä saaks klingottua ollenkaan suojakeli vielä. Täytyy katsoa. Siihen tässä mahtuu kaikki nää mitä tästä tulee ja sitten vielä tuolta noin. Käy vähän kokeilemaan.
märkää paksua lunta. Mahdottoman märkää. Kaikkea jännää täällä lumen alla. Painaa kuin synti. Laudan pätkikin vielä. Tää on toinen. Tässä on ton vielä aurattuu tosta. Saatais vähän lisää tilaa tohon vielä. Ketjut kyllä renkaisi. Niin märkää lunta, niin se ei pidä yhtään toi kumipyörä. Linkoa nostella ja laskee koko ajan siimeiset lunta. Ja muuten
muuten läpi ollenkaan. Se vaan vetää sit tossa noin eessä koko ajan. Pyyhkiä on aivan turha. Koko ajan pommitetaan viesteillä näköjään.
toi riittäis. Sit lingotaan vielä tie puhtaaks. Saa luvan olla. Tää semmonen hydraulinen luukun kääntäjä. Noin. Se märkeumikin näköjään menee, kun se vaan pakkaa ensin kunnolla tuohon tiehen kiinni ja sit linkoa. Menee niin, ettei mitään. Jos tuo pohja on jäinen ja liukas, niin silloin se vaan lumi liukuu sitä pintaa pitkin, eikä mene läpi. Kyllähän tohon nyt muutaman lava mahtuu varmaan. Se kun se pikkasen tamppaantuu ja sulaa vielä, niin tulee ihan hyvä pohja noille avoille. Tuo Oukungin pätkä vielä tosta. Täällä on vaan toi toinen luukku, ne ei lennä noin lumet tuonne vedenottamoseinään. Pinnasta vaan pikkasen.
lunta. Hyvin lentää suojalumi läpi.